Morjesta vaan kaikki, se on Hessu tässä näin. Tervetuloa uuteen videoon. Ja tänään keskustellaan kahdesta aiheesta. Hypätään ensimmäiseen asiaan, joka on Choco Somnian suklaamaistelu. Meiltä löytyy täältä mansikka maitosuklaa ja mansikka tummasuklaa. Tää on tämmönen epävirallinen maistelu, mutta mä ajattelin tehdä tämmöisen videon, että rupatellaan vähän. Ja pääsette kuulemaan mun mielipiteen näistä ihanista suklaista. Ja tää ei varsinaisesti ole kaupallinen yhteistyö, mutta Choco Somnia on niin kiva paikka käydä kahvilla. Ja sieltä saa oivallista suklaata, joten mä ajattelin antaa heille ilmaista mainosta. Terveiset vaan sinne. Mutta eiköhän käydä maistelemaan näitä herkkuja. Ensimmäisenä olisi mansikka maitosuklaa. Oulussa käsin tehtyjä suklaita. Nyt maistan sitä. Aivan ihanan makusta. Ennen kuin annetaan arvosanat, maistellaan mansikka tummasuklaata. Herkullista kerta kaikkiaan. Ja nyt katsotaanpa. Mansikka maitosuklaa saa pisteet 5/5. Sen ihanan kermaisen maitoisen maun takia. Ja tummasuklaamansikka saa arvosana 4/5. Tämä olisi muuten sanonut enemmän, mutta tässä maitosuklaassa oli nimenomaan toi maitosuklaa se, mikä nosti sitä arvosanaa. Kun yleensä tummasuklaa on mun lemppari. Mutta tällä kertaa meni näin. Se tosiaan löytyy, Choco Somnia löytyy Oulusta, Hallituskatu 30. Käykää ihmeessä tutustumassa ja shoppailemassa ja juomassa kahvia. Ja sitten siirrytään siihen toiseen aiheeseen. Joka on Sly 2 konnakopla läpipeluu. Kuten mä alkuvuodesta tiedotusvideolla sanoin, mä olisin halunnut tänä vuonna Sly 2 läpipelusta tehdä videosarjan mun YouTubeen, koska se on mun lemppari konsolipeli. Mä tosiaan nostin PlayStation Premiumin, siis PlayStation Plus Premiumin, ja kävi ilmi, että suoratoistettaessa ei saa tallentaa videokuvaa.
kaikki tämä vuosien odotus, suunnittelu, aikataulutus, kaikki säpäreinä. Mä olisin halunnut, mutta mä en tänä vuonna voi videoida Suoja kakkosta. No, mulla ei auta muu kuin hommata näytön tallennin. Eli tää hanke siirtyy sitten ensi vuoden puolelle mahdollisesti, koska mulla nyt ei ole aikaa eikä rahaa sitä hommata. Toivottavasti tämä mun unelma vielä toteutuu jonain päivänä. Onneksi osuu kuvat. Vähän lohtua tuo. Mutta, tää video oli tässä näin. Kiitos kun katsoit. Nähdään uusia videoita parissa. Se ois. Moikka moi!